Leppä, jos ihan hetkeksi vielä palataan perjantai-iltaan ja edellisen sarjan ratkaisuun, niin ei varmaan taida olla parempaa tapaa ratkaista sarjaa kuin jatkoerässä. No se on vähän mitä se ottaa. Totta kai se oli tarkoitus tehdä toista kautta, mutta varmaan yleisön kannalta ja fiiliksen kannalta hallissa, niin tää oli se oikea reitti, mutta ei se helpoin ollut. Minkälaisia tunneskaaloja siinä perjantaina kävi läpi? Kuitenkin tosi pitkään oltiin takaa-ajaja. Oltiin joo, että siellä oli vähän vaikea se maalin tekeminen. Se oli kuitenkin peli oli ihan hallus meissä puolitoista erästä lopuksi, että vikas erä sitten se oikeastaan jo roikkuu ilmassa, että onneksi Teeli sai tehtyä se tasoituksen sitten. Ja sitten se jatkoaika nyt oli jo yhtä päätä, että se oli aika lailla odottelu, milloin se tulee. Ja sitten sama mies otti jengin selkään ja paini sitten kiekopussiin. Hieno homma. Mitä sanot perjantai-pelin tunnelmasta? Täällä oli aika hieno meininki. Oli tosi hieno nähdä, että oli kuitenkin, se on nasta pelaa, kun on hallissa jengiä, varsinkin kun meteli, että se on niinku playoff lätkää ja sitä saataan lisää voimaa totta kai tänne kaukoloista myös. Sä pelasit toissa kauden Lufassa monta pitkää playoff-sarjaa, kuinka iso juttu on nyt saada vähän lepoa? On totta kai siis, just puhuttiin tuossa aamulla, että, no, että on joko mennyt 7 peliä tai sitten on ollut 4 peli sulkana ekalla kierroksella tyyliin, että on se... Kun se voittaa, totta kai siitä saa virtaa, mutta on se tää kivempi, että pystyy tässä kuitenkin, me saatiin viikko nyt treenaa ja huilata ja parannella vammoja, niin totta kai se on iso juttu. Niin mitkä asiat tässä nyt on tärkeitä, kun tässä on muutama päivä aikaa valmistautua? No ensinnäkin laitetaan akut, että totta kai sitä mieluummin pelaa kuin treenaa, mutta tässä on hyvä. On ollut pitkä pätkä tässä ja vähän saada huiliin ja sitten pikkuhiljaa takaisin rytmiin sitten pelaamaan, niin totta kai se on iso juttu, että siinä saa vähän leivää. Tosi kova on vastustaja, se tiedetään, mitkä on ne jokereiden aseet, millä CSKAa lähdetään kaataa. Meidän pitää olla tosi tiukka puolustus, että sielläkin on, että siellä ei hirveästi yleensä maalipaikkoja tule, että siellä on pienimaalaisia otteluita, että meidän pitää, tai niille ei tehdä paljon maaleja, että meidän pitää tehdä meidän maalipaikoista byyrit ja YVllä saada hommaa, ensinnäkin saada jäähyykaverille ja sitten saada sitä kautta maaleja, pitää idettyä minimissä sitten se oma pää, että se on varmasti tulee tiukkaa puolustustaistelua kummankin suuntaan. Kiitos.